tänään me kuvataan. Me käytetään tällä kertaa jenkiä Tessua. Se nimi on siis Tessu. Ja älkää välittäkö, minkä sanoo sitä aina väliin sitten Niiskuksi. Koska meidän entisen koiran nimi oli Niisku. Niin jo, mut se kuoli, koska... Tessu! Se kuoli vanhuuteen. Niin. Tule! Mutta tosiaan siis minä ja Mandi tehdään yhteinen kanava, koska me tehdään yhteinen kanava. Joten joo. Ja joo, tässä pitää vähän olla kärsivällinen tässä koiran ulkoiluttamisessa. Varsinkin kun tää on vielä pentu. Niin. Toi on vaan niin söpö pentu. Siis oikeesti koiraa ei vaan voi vastustaa, kun se on niin söpö. Sillä tyypillä, että me haettiin tää, siellä oli tän Tessun lisäksi vielä 3 pentua myytävänä. Ok. Ja hei, ei. Ei hauku. Ei. Just. Tapauselle! Siis tästä on pissalla. Ja kuka? Joo. Älä kyylää mua! Se siis tykkää sit hirveästi kameroista, että jos sit yrittää vaikka ottaa kuvaa, niin kato nyt jos pikkonen vauva! Saattaa yrittää näykätä sit sitä kameraa sit välillä. Mutta ei me sen anneta näykätä sitä. Niin. Pikku höpsöliini. Okei, jatketaan nyt. Hehe. Tässä on joku päälle. No niin. Pikku mustikka. Tää ei oo sininen koe, tää on mustavalkoruskea. Hehe. Onko hyvä? Tessu. Mitä paljon minkä? Tosiaan me käytetään tämmösenä syöttinä. Joskus jos koira ei lähde, tämä Tessu ei lähde liikkeelle, niin semmoista niinku apilaa, koska toi on hulluna apiloihin. Toi tossa on hulluna apiloihin. Mä välin luulen, että Tessu on lehmä. No, joo, nyt mäkin kun vähän aattelee. Lehmä tai lammas. Niin. Ja nyt me ollaan jo menty vähän matkaan. Aivan. Jujuanebi. Yeah. Kaikki tää ei tuu autoja. Joo. Mentään tästä kävellä nopeasti. Apua, tuo auto! Ei hyvin meni meidän koiralla. Näkyykö mun päätä edes? Näkyykö mun pää? Ei. Hyvä. Pikkuvapaa. Mennäänkö me vielä vähän matkaa? Mennäänkö me kotiin? Mennäänkö me kotiin? Jaa, sä lähdet sit siihen. Niin. Mutta no. Mennäänkö me poikien kanssa pelaa jalkapalloa Tessu? Mennäänkö? Tuu! Mennään! En mä tuu! Mä en lähde mihinkään! Minä me Tessu haluaa mennä vähän eri paikkaan kuin me. Mutta no, ihan sama Antti olla. Tessu, voidaanko me lähteä niinku sisälle, kun mulla on vähän niinku kylmää. Mut siis mä en niinku tiedä, kun sulla on karvat, niin vois luulla, että sulla olisi niinku vähän niinku lämmin. Joo. Että voidaanko me mennä niinku sisälle? Et joo, jos eri asia olisi vähän, jos meilläkin olisi semmonen iso karvatukki päällämme. Että sitten niin olisi vähän eri Tessu asia. nyt! Tulee! Tessu. Eikä tää video oli tässä. Ja joo, me nähtäis ensi videossa. Moi moi! Moi moi! Ja muistakaa tilkkailla. Käykää kilapassa myös erikseen RPS Mandi. Heippa!